haluaa tuoda suomalaisen luonnon ja henkisyyden osaksi Lohi ja Mainiemin design. Mainiemin design-alistus. Mainiemin design-alistoon meidän upeiden top mail-model-finalistien kanssa. Sieltä lavalle meillä ja tässä tosiaan 3 top mail-model-finalistia. Näiden joukostahan tuomaristo sitten jälleen kaikista katselee, kuka niin olisi sitten tänä vuonna se vuoden 2025 top mail-model. Me saamme tuolta upeaa raamia. Kalla hyödyntäen kerätyskuituna sekä käytettyjä vaatteita. Miehet ja upea nuorten uusi suunnittelun seuraavaksi. Ja näin meidän miesmallinne, jossa on seuraavista lisää meidän sekä miesillä. Ja tässä 3 top-modellia. Kauneutta, monimuotoisuutta. Haluamme luoda vastuullisen vuoden jokaiselle vuodelle. Tämän jälkeen me siirrämme sitten katseen myös niin miesten upea designeri Ella Puu ja sitä ennen vielä yksi setti tuleekin sitä Zero Waste-mallistoa. Tähän muoti oli joskus 70-luvulla, aloitettiin Palapaan alkanut jo aika varhaisessa vaiheessa. Vuosia sitten päätti, että suomalainen mies tarvitsee kunnon puhumista työtä on varmasti, eli Ella tarjoaa teille todella hyvää. On siellä Elias, Anton sekä Paula. Todella laadukas ja ennen kaikkea taso myös näissä miesmalleissa on sellainen laatua ja tyylikkyyttä niin nuorille kuin myös aikuisemmille miehille. On myös helppo. Sieltä löytyy välivaihtoehtoja, sieltä vaikka Tekkooni. Ja lavalle saatu vielä seuraavat meidän top-mallista. Minusta katsoen vasemmassa laidassa, siellä mennään löydätte heidän mallista. Tämän jälkeen me sitten lähdemme upeaa Miss Supranational Finland finalista. Ivana Edo ja hänen mallistojaan on Suomessa ihan ensimmäisenä nähty suomalaiselle sopivan melankolian näihin puhtaisiin skandinaavistalioon. Ja esimerkiksi vaikkapa tässä on. Ja heitä saamme tänne lavalle lisää, eli lavalle Talvisuvun välillä. Haavemainen ulva. Ivana Helsingin mallistoon pääset tutustumaan tietysti menemällä heidän sinne. Emme ole sosiaalisessa mediassa, tuemme offline-videot. Ja näistä Ivana Helsingin mallista. Se jatkui mallista.
luontevasti rosoisesta kautta ennen kaikkea oman näköistä muotia sitä teille tuon jatkumustarjoilee. Me saamme jatkumallistoa vielä illan suurempiin sutriin, hieman grafiset ja tummaa stilistä, eli tavallaan värin pohdittavaa iltaa kostikansainen sekä saa. Kasvaa kädet ainoa vaativat yksityiskohdat, useat kansainväliset artistit. Luottamani, ei kannattaa myös lähemmin uskoa, toimivat loistavasti. Ja tosiaan saadut ei ole varmaan aikaisemmin nähty. Nyt taideleiden työtä. Tällaisia kuvia katsotaan kansainvälisissä yhteydessä. Nämä fantasiaa, oppilaista eleganssia ja tumman muodin rumoa jokaiseen huomauksensa. Designia näitä niin kovasti ottaa toki siellä. Tässä nyt sitten naisten upea design-mallista. Näin on mallista. Ja siinä meillä on upea elämänmallisto. Eli nyt ollaan sitten lähdössä sinne kevään ja kesän juuri palkintoon. Löytyy myös tuolta syyskuussa. Käydä sen vuokraamassa sitten sieltä Tapiolan juhlapuliikkoon. Tyylikkäitä, upeita meille. Kokonaisuuden iltapuvun, ne löytyvät niin Damiana Fashionin kuin myös seremonian mallistosta. Finalisteja Lisa, Veera, Madeleine sekä Nora-Lise. Säikkettä, sitähän pitää olla. Ja tässä todella rohkeita, upeita vaihtoehtoja. Ja upeita vaihtoehtoja toki nuorille, mutta miksei myös hieman aikuisemmillekin naisille. Ja tämän ja rohkeita, upeita kokonaisuuksia. Välisävyinä todella upeita. Onko miettiä joku meistä tai seuraavista malleista? Vasta he sitten lunastivat paikkansa finaaliin ja sen kautta tietysti nyt tähän loppuosaan. Ja Iiris, upea seremonia mallista. Sieltä löytyy tietenkin paljon myös artisteita. Eli seuraavassa siinä finalisti tälle vuodelle 2025. Palvelee teitä monessa eri juhlatilaisuudessa. Elegantteja, myös naisellisia pukuja, niitä sieltä seremoniamallistosta löytyy. Kannattaa käydä katsomassa, jos sellainen teitä ajanko. Me vielä heistä Julia. Katsoa, silloin kun teillä on juhlan aika, niin sieltä taatusti löydätte sitten vaihtoehtoja niin jokaiselle. Ennen kaikkea kilpailuja
kilpailuun hetkisen kuluttua. Tervetuloa upeat Mallille, Maisa ja Mikko Mallista. Eli tähän on kaiken kaikkiaan tuo 12. Tässä nämä viimeiset 3. Tässä upeat finalistit. Tekon aplodit heille. Nyt tekon aplodit meille kaikille teille miehille. Tyylikkäitä, upeita nuoria miehiä näistä. Janette, Saara, Lisa-Veera, Aine, Norallisen, Kristiina, Anna, Miksel, Saara, Lisa-Veera, siinä, eli 12 upeaa finalistia. Jenny, Amanda, Tuulia, Ella, Lotta, Maisa, Illa. Tehtyä ja toteutettua Pandoralin näytöksessä palautteita ja vuosia, mutta näiden